Siitä ei ole kauan, kun Jyrki muutti takaisin tänne Lasipalatsiin. Stratovarius oli ensimmäinen orkesteri, joka täällä piti sen I&I-konsertin. Oliko kiva korkata uudistunut Jyrki? Siis ainahan täällä on kiva käydä, mutta se on aina hemmetin hankala, kun tuonne clean studio-ympäristö, joka ei meidän musiikille ole mikään paras mahdollisuus. Me halutaan ennemmin semmonen hämyinen klubi tai kunnon lava, esimerkiksi jossain Pohjanmaalla tai jotain tällaista. Mutta olihan täällä mukava käydä ja ensi kerralla taas paremmin. Miten sun henkilökohtainen arvo, miten onnistuu tuolla IET:ssä biisi nimeltä Kiss of Judas? No itse asiassa en mä kyllä muista, kun en mä pysty kyllä katsoa omia suorituksia ikään. Varsinkaan tänä päivänä, siis tämän kyseisen ajat aina. Joskus aina lauleille sattuu huonoja päiviä ja se oli sitten tossa. Pitäisikö meidän katsoa nyt, miten katsotaan se meni? Katsotaan silti, mutta mä en katso. Pidetään peukku, että se menisi hyvin. Okei. Okay. Siinä voi vaikuttaa. We'll be right back.
Siinä oli kertauksena kaikille teille, jotka eivät aivan kaikkia muista Stratovarius-yhtiöstä, mutta toi tuossa tuli selville, että hyvinhän sä laulat, johtuuko siitä, että vihaat tupakan polttoa? Erittäin hyvin sanottu. Menikö toi hyvin niinku? Mitä no, toi oli semmonen kohtalainen esitys. Jees. Välillä on parempia päiviä, välillä huonompia. Se on kuitenkin sanotaan, tällaisessa musiikissa ja sitten tällaisella laulutekniikalla, mitä mä käytän, niin se on aina se laulaminen. Se on hemmetin vaativaa, sitten jos on jossa flunssaa ja kaikki tällainen totta kai vaikuttaa ja tupakan poltto vaikuttaa. Aivan. Sitä mä en tee. Te kerroitte tuolla IETissä silloin, että harjoittelette vaan silloin, kun on jotain isoa tapahtumaa, mutta nyt olette ainakin lähdössä sitten maailman rundille keskiviikkona, niin näin. Joo, keskiviikkona lähdetään. Perjantaina alkaa Ranskasta. Et nytkin me treenataan 2 kertaa setti läpi. Tosi Jense ei sinne jaksa tulla treeneihin, mutta muu bändi treenaa, että pitäisi treenata. Teillä on tarkoitus siis sit mennä pari päivää aikaisemmin. Perjantaina alkaa sitten ensimmäinen Joo. keikka ja reenailette vähän siellä. Reenaatteko te ihan niissä isoilla vehkeillä? Niin ei, siis ihan tuollaisella pienellä backlinella, eli ihan normaali treenikamalla, että löytyy joka kämpältä ja joka bändiltä. Tai ihan peruslaitteella. Miten te olette valmistautuneet muuten kuin pari treenit pitämällä, niin tuohon noin iso juttu, kun lähtee maailman rundille? Joo, kai siinä, siis mulle ainakin pitää, että mun pitää treenata laulamista sillä lailla, että pitää saada ääntä kestämään. Se on ihan sama, nämä on kuitenkin äänihuulet on lihaksia, ihan sama teko esimerkiksi joku, sanotaan maratoner treenaa jotain matkaa tosiaan, tietysti ihan samassa mittasuhteessa. Mutta muutama kerta viikossa vähän enemmän laulamista ja sitten peruskunto pitäisi tietenkin saada kohomaan, mutta tällaista. Sut on ainakin pongattu viikonloppuna ostamassa sukkia ja kalsareita. Kuinkas monta paria piti ottaa, pärjää ton noinkin pitkän rundin? Sitä on taas, mä veikkaan, että täältä menee taas Mikaelan piikkiin. No, tutkimattomat ovat journalistin tiet. Kyllä sitä pitää siis, sehän siinä on, että kun ensimmäistä kertaa muistaa, kun lähti rundille, niin ei tiennyt, että mitä pitää ottaa mukaan. Koska jos on 1,5–2 kuukautta pois kokonaan niin kuin periaatteessa Suomesta, tai me ollaankin kokonaan pois, ja sitten ei ole aikaa niin kuin käydä ostamassa mitään normaali päivittäisiä tarvikkeita. Että ei me mitään vessapaperirullia osteta, että nehän on mennyt radiomafiaan niin kuin olekin. Toivottavasti on mennyt. Lähettäkää edelleenkin niitä, jos ei teitä kuulu vieläkään siellä. Että siis on siinä hirveästi. Kaikki pitää ostaa ja tarvitsee ja pitää suunnitella, että mitä ottaa mukaan. Teillä on mukava lähteä niin kuin näinkin pitkäksi aikaa pois Suomesta sen takia, koska te olette niin kuin saanut hirveän iloisen uutisen tuon teidän uuden lapsen tiimoilla, eli Destiny-levykin on sitten myynyt kultaa. Miltä se tuntuu semmoinen, kun nyt lähtee sitten visionsa myö kultaa ja nyt on sitten toinen uusimmista tuotoksista, niin saa tuommoista kiitosta. Siis se on erittäin mukava, että kuten sanottiin jo, että viime levy, kun myi Visions myi kultaa ja jälleen Suomessa, niin edelleen olemme erittäin kiitollisia kaikille, jotka ostanut sen levy. Et se on varsinkin meille kolmelle, jotka ollaan suomalaisia, Suomen kansalaisia, niin se on erittäin mukava uutinen oli, että vuodenvaihteessa myytiin kultaa. On se parempi ja paljon mukavampi, että myydään Suomessa kultaa kuin jossain muussa maassa. Mm. Vaikka sitten jos jossain muussa maassa, jos myytäisiin kultaa, niin se olisi ehkä 0-2 perää. Mutta taas se on kuitenkin se tunne. Niin kuin Apokalyptikko kertoo, että ne on myynyt yhteensä mielettömästi levy, mutta joka maassa sinne kultalevyn rajoille, niin aivan. Se kyllä lämmittää sitten, kun se tulee. Mistä se johtuu kuitenkin, että teidän levyyhtiö on hirveästi noterannut kultalevyä, että sitten ei kuulunut oikein missään? Niin siis se johtuu luultavasti siitä, tai johtuukin siitä, sen mä tiedän, että koska me ei ollut saatu niitä kultalevyä vielä.